No niin, huomenta. Maanantai 17.5. Siis ensimmäinen päivä, kun pelaajatkin saapuu paikalle. Vähän jänskettä, että ekaa kertaa kohtaa uusia pelaajia pitkästä aikaa. Tälleen, tai en ole monen vuoteen siirtynytkään mihinkään. On kyllä mielenkiintoinen kausi varmasti tulossa. Saa olla kyllä etuoikeutettu, että tämmöistä työtä saa tehdä. Pelaajat painaa kovaa työtä pitkää päivää, niin vammoja tulee väkisin ja kroppa rasittuu, niin se on huippujuttu, että pystyy ja saa olla avuksi. Positiivinen päivä. No niin, loistavaa. Nyt lähdetään lounasta etsimään uusi kaupunki molemmille. Katsotaan, millä löydetään. McDonald's ainakin tiedetään, mutta joo. Jos löytyisi joku ihan ruokapaikka.